Iltaa. Rakkaampa, mikä tämä on? Tämä on semmoinen kynä, kun tämän tunkkoa persesiliimmä, niin susta tulee mutantti. Susta tulee mutantti, ja sä pystyt niinku mutanttina loikkaamaan niinku eri maailmaa. Niinku minä pystyn tästä niinku tämän alalta persiiseen, niin minä pystyn tästä loikkaamaan niinku eri maailmojen välillä. Vaikka niinku pystyisin muuttumaan kalaasi olemaan veen alla. Ja kun on pilikillä, niin minä pystyisin kalana menemään kahtamaan, kun se oma syötti tulee. Niin semmonen laite on tämä. No, no ei tosissaan, vittu, heti usko, että... Niin, tämähän on Fishing Pain. Tästä on englanninkielinen versio tehty Fishing Painista. Minä en muista, onkohan minä tätä suomenkielisellä puolella nyt näyttänyt. Okei, enää pystyn englannin videota niin tietenkin niin kuin olet tehnyt, että... Nyt tässä olisi englannin ja suomen kieli niin kuin puoli erikseen, mutta tarkoitin, että olenkohan näyttänyt tätä niin kuin... Tämä on, kato, tästä lähtö näin. Kynää, josta tullut vapaa. Katsokaa. Siitä tullut vapaa ja tähän sop kelaan kiinni. Kelaan sop tuohon kiinni ja tota... Tämä on tämmönen tasku pistetty niin kuin noppesi. Ja kyllä tämä pitää muuten jossain vaiheessa testata. Minä kiinnitän tähän semmoisen pikkusen pilikkikelaan ja tehdään semmoisia niin, niin sanottuja ultralight kalastusta. Tällä heitetään kesällä ja semmoinen pikaa. Vaikka jos on niin kuin video, että aatolla ajii ja sitten nähdään järvi, niin juostaa sinne tällä kesällä kalastamalla. Kiinasta tilaa se. Mistäpä muualla. Sitähän minä tilaan aina kaikkea krässä, mitä mieleen. Aina mitä sattuu pompsahtamaan ette, mutta laitapa tuomaan. Siinä on niin mielenkiintoista tavaraa täällä Kiinassa, että kannattaa, mutta takkeja en suosittu. En niinku suosittele tilaa, mutta se yksi takki repeisi, kun minä laitoisin pieni olkapäätä. En minä muista, onko minä tätä näyttänyt. Olipa tai en, mutta siinä se nyt on. Fishing Pain. Se voi laittaa tuosta taskuun. Ja olet todella coolin näköinen, kun kävelet tämä taskussa kaupungilla. Kaikki kysyy, mikä tuo on. Minä haluan tuommoisen. Sinä voit sanoa, tämä on Fishing Pain. Fishing Pain. Näin. Mutta ei siitä se enempää. Ja tuota... Tosiaan sitten kun työhommat alakka, niin siinä tullut sitten kuitenkin varmaan videomateriaalista tullut saada vähän uusia kuvioita kuitenkin, että tullut töistä tuolta esittelyjä. No ne minä voi yhdistää kalajaksoihin tietenkin, kun ettei tarvitse ne semmoista kahtia, jotka ei kalastuksesta tykkää, niin tuolta esittelyjä, mitä milloinkin, vapoja, keloja, ihan kaikkea, lajosta laittaa, mitä nyt milloinkin. Ja sitten muuten niin kun tullut käytyä sitten messulla sieltä videota sitten muuallekin tullut kääntiä, mutta niistä niitä nyt ei tässä vaiheessa puhuta, mutta kaikkea muitakin reisuja on tulossa ihan siihen työhön liittyen. Ja näin poispäin, niin kyllä siitä tulee ihan mielenkiintoinen juttu, ihan mielenkiintoinen juttu. Ja. Sittenhän minä olen tänne tosiaan ajatellut, niin kuin, nyt tullut pimmeä kohta, niin tuossa on niin kuin, vähän niin kuin, en melkein, just kiennyt, kun kerkesin kameran laittaa alas. No kiennyt sinne päin, kun minä vaan kuvaan tuohon. Sä katsot tänne, jos et halua, että naama näkyy julkaisu. Niin. Tässä on kato tietokoneessa niin laittanut tuommoisen ison näytä. Ja tuossa on sitten hyvä kisastudio MM-kisoja katto. Sen 32 tuuman näyttö. Niin ei tarvii tuota pikkunäytöltä. Siellä vaimopelillä tuota Bublevit saakka. Ja kissa on siinä. Ja tuolla huoneessa nyt ennen kuin tuonne nukkuu, sitten vaava nukkuu, on siellä nukkumassa vaava ja tuota Bruno on siellä, Brunolta lähtee sitten pallit tosiaan, tuossa vähän ajan päästä tuolla on tosiaan sitten Turpo, Tahvo, Pamela on hoidossa, kun sillä on juoksut. Ja kohta ei Pamela tarvitse ne hoitoa, kun kaikille kohdille lähtee pallit pois. Ja siihen loppuu myös sitten nuo niin sanotut ärjentelyt, että nehän ruuasta saatte ja kaikista tämmöisestä. Ja muutenkin sitten varsin, kun se Pamela on kiimassa, niin silloin tullaan semmosia koirat saattaa tosiaan
vähän niin kuin kolme urosta on, niin pikkusen saattavat tuossa tosi ruveta nääkimään, mutta ei sen kummasempaa. Mutta tuota, eipä mulla tämän kummasempaa tässä vähän fishing penin kanssa kulee ja katsellaan tuossa niin seuraavassa videossa ja mitä tässä keksii ja näin poispäin. Palataan asiaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.